Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan jalkapallon EM-karsintojen ottelun Suomi San Marino otteluennakkoa. Kyseessä on siis neljäs otteluskierros ja tota, pitemmittä puheitta lähdetään katsomaan, miten huomisen matsiin tulee askelmerkit sitten tuota sarjataulukosta. Eli tässä on sarjataulukko ennen matsia. Kaikki joukkueet pelannut siis kolme ottelua. Tanska lohkon kärjessä tällä hetkellä kaksi voittoa, yksi tappio, kuusi pinnaa. Samaten Kasakstan, Suomi ja Slovenia. Kaikilla siis sama formi, kaksi voittoa, yksi tappio. Kuusi pistettä kaikilla ja maaliero ja keskinäisten otteluiden perusteella Tanska on nyt tuolla ykkösenä. Sitten Pohjois-Irlanti on kolmessa pisteessä, yhdellä voitolla ja kahdella tappiolla ja San Marino lohkon peräpäässä. Nolla peli, kolme peli nolla voittoa. Eli Lohko Jumbo on Suomella vastassa tässä ottelussa. No sitten jos historiaa katsotaan, niin Suomi ja San Marino on kohdannut historiassa neljä kertaa. Suomi on voittanut kaikki nämä neljä ottelua. Eli historia on vahvasti Suomen puolella niin sanotusti. San Marino voittanut nolla kertaa, tasapelin siis päädytty nolla kertaa, kuten voi tuosta todeta. Edellinen kohtaaminen oli kesäkuussa 2011, eli jo 12 vuotta sitten. EM Karsinnoissa niin ikään, silloin tulos oli 01 Suomelle. No sitten hieman stadionista ja olosuhteista. Otteluhan pelataan siis tuon Slovenia-ottelun tapaan. Olympiastadionilla Helsingissä. Kapasiteetti on 32 500 jalkapallootteluissa ja tupa tulee todennäköisesti olemaan tässäkin pelissä täynnä. Sillä justiin tuossa noin vuorokausi sitten tätä ku kuvahamista ennen niin näin, että oli, oliko 30 vai 31 000 lippu jo myyty. Eli hyvin suurella todennäköisyydellä ollaan taas täydessä tuvassa niin sanotusti. Luonnon sää näytti sellaista, että ottelun aikaan oli noin 24 astetta plussaa, eli lähes, lähes helle, raja menee rikki, poutaa ja 2 metriä sekunnissa tuulta, eli hyvin, hyvin kesäisissä tunnelmissa päästään taas pelaamaan, kuten Sloveniaakin vastaan. Tässä sitten Suomen nimetty joukkue, Veskarit, Sinisalo Radetski-Joronen, puolustus Uronen, Jensen, Hoskonen, Thomas, Tenho, Ivanov, Alho, Soiri, Ollila ja Pallas. Keskikenttää hyökkäys Taylor, Kamara, Schüller, Suhonen, Mäenpää, Niskanen, Kairinen, Peltola, Pukki, Pohjanpalo, Chelman, Antman sekä Hawkins, joka teki muuten debyytin tuossa slovenia ottelussa. Maajoukkue... Miesten maajoukkue debyyttiinsä. No, Suomen poissaololista näyttää sitten tältä, eli siellä on Robin Lud, joka on ehkä näistä se merkittävin poissaolo, kuitenkin ollut semmoinen vakioavauksen mies, Leo Väisänen ja sitten Markus Fors hyökkäyspäästä. No sitten San Marinon nimetty joukkue. Öö, täällä on nyt sitten hieman epämääräisessä järjestyksessä, että ei ole ihan pelipaikan mukaan suoraan näitä. tuossa kuvassa. Eli täällä on Manuel Batistini, Michael Batistini, Benediktine, Blessed, Berardi, Capiccioni, Cecharoli, Cevoli, Daddario, Di Maio, Fabri, Golinucci, Alessandro Golinucci, Henry, sitten Hirsch, Lazari, Lunadei, Mularoni, Nanni, Palaces, Rossi, Simon Tosi sekä Vitajoli. Tämän näköinen on San Marinon roster ja tuossa näkyy sitten myös pelatut ottelut ja maalit. Eli kuten näkyy, niin esimerkiksi maalisarke on aika tyhjän näköinen San Marinon joukkuessa. Poissaolot San Marinon joukkuessa, niin mitään merkittäviä poissaoloja en onnistunut löytämään. Lisäksi San Marinon joukkuessa nyt ei mitään isoja tähtipelaajia, eli siellä nyt ei varsinaisesti, se, jättimäisen kliinisiä vahvistuksia ole sillä tavalla, kun maajoukkueella yleensä on sitten näitä avainpelaajia, niin San Marinolla nyt en sanoisi, että siellä olisi mitään semmoisia isoja staroja, selkeästi joukkueessa. No. no sitten avauskokoonpano veikkaukset. Öö, veikkaan, että Suomi saattaa lähteä tähänkin peliin, vaikka tulee olemaan enemmän pallos, niin saattaa lähteä kuitenkin 5-3-2 liikenteeseen, koska saataisiin sitten peli mahdollisimman leveelle. Ja sitten laitojen kautta ehkä niin kuin rikottuu sitä San Marinon bussia, minkä ne todennäköisesti tulee parkkeeraamaan. Eli maalissa olisi Radetski. Ja lisäksi tietenkin tähän 532 perustelen nyt myös sillä, että Sloveniaa vastaan tämä toimii aika hyvin tämä meidän formaatio. Ja varsinkin Alho, Alho pystyi aika hyvin haastamaan siinä ekalla jaksolla, se eka parikymmentä minuuttia, niin oli aika hyvin Alhonkin laidalta päästiin tekemään kiusaa sinne Slovenian puolustukselle, niin ehkä San Marinoa vastaan onnistuttaisiin samassa. Ee, puolustuksessa siis olisi ee, Alho Hoskonen, Richard Jensen, Ivano sekä Uronen, mikäli Uronen on siinä kunnossa, että pystyy avaamaan. Muuten sitten Niskanen, joka oli tuossa Slovenia-pelissä, saattaa olla työhön, tuohon vaihtoehdoksi sitten. Ee, keskikentällä mun mielestä kaikilla toimi aika hyvin peli. Ee, Schüller oli varsinkin tokalla toka jaksolla niin tosi, tosi kova. Antman oli ehdottomasti liekeissä Slovenia-pelissä. Kairinenkin oli mun mielestä hyvä. Eli keskikenttää mä en kyllä lähtisi vaihtamaan avauksen puolesta tuohon matsiin. Eli Antman, Schüller, Kairinen kolmikko siinä keskellä. Ja kärjessä sitten pohjan palopukki. Mun mielestä molemmat pelas hyvin Sloveniakin vastaan, niin en nyt näe syytä varsinaisesti vaihtaa. Toki nyt sitten, jos pukki on esimerkiksi väsynyt, ettei ole ihan, ihan täydessä iskussa, niin voi olla, että siinä olisi sitten Chelman tai joku muu vaihtoehtona. Ja kuten tuossa nyt vähän näitä jo pohjustettiinkin, niin Niskanen Ollilla olisi tuonne puolustuksen vaihtoehtoja, keskikentälle Taylor ja Kamara muun muassa, ja kärkeen sitten Hawkan se Chelman. Eli uskon, että Rive lähtee kuitenkin kohtuullisen samalla paletilla tota, tähänkin matsiin. Sitten San Marinon kokoonpano. San Marino on myös käyttänyt vahvasti tämmöistä puolustavaa taktiikkaa, eli 5-3-2 myös niin ikään. Aika samalla kokoonpanolla usko heidän lähtevän tähän matsiin kuin mitä edelliseenkin. Ei ollut muutenkaan San Marinon joukkueessa mitään isoja muutoksia, jos katsoi näitä EM-karsintojen otteluita, niin aika samalla paletilla olivat vetäneet. Maalissa siis Benediktiine. Puolustuslinja olisi sitten Battistini, Fabri, Di Maio, Rossi ja Tosi. Keskikentän kolmikko sitten Golinucci, Capiccioni sekä Lazari. Ja hyökkäyksessä sitten Berardi ja Nanni. Vaihtoehtoja sinne sitten on muun mm. muassa puolustuksen Cevoli ja Di Maio. Keskikentälle Hirsch ja Lunadei. Ja sitten hyökkäykseen Vitajoli. Sitten hieman tärppejä Suomen osalta tästä matsista. Suomi tulee varmasti siis hallitsemaan peliä. Ja isoin ehkä ongelmakohta tässä matsissa tulee olemaan se, että miten se San Marinon bussi saadaan murrettua. Ja toki mitä nopeammin Suomi saisi sen avausmaalin tehtyä, niin sitä enemmän se vapauttaa peliä. Ja San Marinokin joutuu sitten myös vähän lähtee nousemaan, mikäli ne haluaa edes pisteestä taistella. Tupa on taas täynnä, Eli kuten näki huuhkajien tota, fiiliksistä noissa jäl peli pelin jälkeisissä haastatteluissa, Slovenia-pelin jälkeen siis, niin, niin huomasi, että siellä oli kyllä arvostettiin isosti tätä, että stadikka tulee oikeasti täyteen jengi on täysillä mukana siellä kannustaa Suomeen. Niin, niin uskon, että tämä tulee olemaan valtava boosti tässäkin pelissä, vaikka vastustaja on nyt huomattavasti heikompi kuin tuossa Slovenia-pelissä. Niin, niin tämä tulee olemaan tärkeää, tämä täystupa huuhkajille. Tämä on niin sanottu pakkovoitto siinä mielessä, että San Marino on semmoinen joukkue, että tälle me ei voida menettää pisteitä, että nämä, nämä tulisi liian kalliiksi pisteet menettää tämmöiselle joukkueelle, joka on niin kuin näin selkeä heittopussilohkos kuitenkin. Eli tämä on hoidettava niin sanotusti rutiinilla. Siitä ei ole kahta sanaa. Että jos kisoihin mieletään, niin San Marino pitää kyllä pystyä kaatamaan ihan minä tahansa päivänä. No sitten San Marinosta pari tärppiä. No, niin kuin todettiin, lohkon heittopussi. Ei hirveän valoisat näkymät ole San Marinolla tähänkään matsiin. Olympiastadionin Hornan niin siellä on tupa täynnä suomalaisia kannustaa niin Ei, ei ole helppo tulla tuommoisen jengiin tänne pelaamaan. Että muutenkin on vahva alta ja sitten siellä on tupa täynnä huutavia faneja, niin ei ole helppo paikka. Ja todennäköisesti San Marino tulee sumputtamaan, pistää bussin parkkiin sen puolustusalueelle ja toivoo, että jollain vastaiskulla sitten saisi sen yhden maalin tai jostain erikoistilanteesta, esimerkiksi kulma, rankkari, vapari, että jostakin sen maalin saisi sohastuu sinne. Mutta kuten näkyy tuossa San Marinoin nimetysjoukkue siinä taulukossa, niin koko joukkue käytännössä on tehnyt kuusi maalia. Siis jos lasketaan kaikkien maajoukkueen maalit yhteen, niin kuusi maalia. Eli Todella todella vaatimaton määrä. Miettikää, että Antman, joka on nyt pelannut, onko se 5 vai 6 maaottelua pelannut, niin se on tehnyt melkein jo enemmän maaleja kuin koko San Marinon joukkue. Niin se kertoo aika paljon San Marinon tasosta. Että, että ei, ei ole helppo peli San Marinolle tämäkään. No sitten loppuun tulos, Suomi San Marino, mun veikkaus on 4-0. Toki nyt kun on noin täynnä stadikka, niin en yllättyisi, vaikka tulisi vielä enemmänkin niitä maaleja. Että silloinhan kuningas Litmasen aikaan niin pistettiin 8-0 tauluun. Että, että tota, en, en näe, miksei se voisi toteutua nytkin. Mutta tämä olisi sellainen peli, missä olisi hyvä tehdä paljon maaleja, koska me saataisiin maaliero mahdollisimman hyväksi sitten. Ajatellen sitten karsintojen loppuja, jossa mahdollisesti maalieroja joudutaan vertailemaan. Nämä olisi niitä pelejä, missä kannattaa tehdä. Niin paljon maaleja kuin vaan pystyy. Saadaan se maksimaalinen hyöty. Ja tässähän voitaisiin pistää vaikka ennätykset uusiksi, että nyt 8-0 on historian suurin voitto Suomelle jalkapallossa, niin pistettäisikö enkä tuusiksi? Ei olisi huono paikka. No sitten Slovenia, Tanska. Veikkaan, että Tanska onnistuu vääntämään vieraista 1-2 lukemin voiton. Ja tämähän olisi Suomellekin edullisempi vaihtoehto, että saataisiin sitten Slovenia menettämään jälleen kolme pistettä ja päästäisiin kampeamaan ittemme. Kolme pistettä sitten Slovenian edelle jo sarjataulukossa, niin me saataisiin sitten niin kuin maksimaalinen hyöty näistä kesäkuun otteluista. Pohjois-Irlanti, Kasakstan. Tämä on ihan mielenkiintoinen, että Kasakstan on pelannut kyllä yllättävän hyvin, että miettii, että voittivat Tanskan, Okei, voittivat San marinon myös, mutta niin uskoisin, että Kasakstan saattaa jopa yllättää hakea vieras voiton tuolta 1-0. Tai sitten tulee joku tasuri, että toi, toi tulee olemaan aika tiukka matsi varmaan. Mutta tämä ennakko oli kutakuinkin tässä. Erittäin hyvillä fiiliksellä mennään kohti tota, huomisen matsia. Kiitos oikein paljon kaikille, jotka tuli katsoa tämän videon ja jotka on kysellyt tätä videota. Taas meni vähän viime tinkaan, mutta saatiin kuvattua, hoidettua tämäkin video purkkiin. Pistäkää videolle peukku, jos tykkäsit ja laittakaahan ihmeessä kanavaa tilaukseen. Se ei maksa teille mitään ja auttaa mua suuresti, niin käykähän tilaamassa kanava myös, niin saatte sitten tiedon aina, kun tulee uusia videoita. Mutta ei oikeastaan muuta sitten meikäläisellä tässä, että kiitos paljon katsomisesta. Nauttikaa matsista, jotka menette kattoon paikan päälle, kattokaa TVstä ja oikein paljon kiitoksia ja se on seuraavan kertaan. Moriens.